finaaliottelussa. Katsokaa kuinka paljon kappale kärkkyy nyt jo ykköseltäkin. Ei ollut kuvissa, mutta oli tosi paljon. Kysymysheittoakaan ei ollut suoritettu. Se oli vähän jo provosointiakin Kapasella. Ja edelleen Kapanen on tosi pitkällä ykköspesästä. Kukaan ei ole vartioimassa ykköspesää tällä kyllä hetkellä. Nyt varmaan Vimpelin Perttu Hautalan pitäisi tulla tuolta jo vähän lähemmäs, koska ei noin kaukaa, ei saa päästä lähtemään. Ei pysty polttamaan. Niin. Tuokin oli matala pomppu ja Haapakoskella täydellinen suoritus, niin, mutta ei riitä. Hietakangas ei lähtenyt edes heittelemään edellisessä kohtaa. Ja nyt Kapasen lähtö ja katsotaan sitten kakkospesältä. Toni Kohonen, riittääkö tiputusnäppi siihen Lönnmarkin jalkoihin? Nyt käännetään ykkösrajaan. Kuusisto hyvin perässä. Palo syntyy! Vimpelin kannalta todella tärkeä suoritus Kuusistolle. Kyllä taas lähtee terveisiä Kuusistolta sinne kaarelle. Oli hieno suoritus. Kerta kaikkiaan. Kakkostilanne Kohosella, kaksi lyöntiä jäljellä. Seuraavalla kakkosjatkeelle. Ja eteviä irti, toinen palo syntyy! Timo Rantatorikka kyllä edelleen oikea ulkopelisuoritus. Näytti, että pallo tippuu varmasti jatkeelle ja Latvalan Matti lähti sen takia jo kohti kolmosta vähän kurkkimaan. Mistä sinne kolmospolttaja ilmestyi paikalle? Niin. Jostain. Kakkosjatkeelta kolmospolttaja. Saat Rantatorikka aivan väärällä puolella kenttää. Niin. Suvaittakoon, jos näin hienoja kiinniottoja. Kyllä. Kohosen viimeinen. Se menee kopiiksi. Tarkoittain sitä, että jäljellä ovat enää Sami Partanen, Ismo Ankkuri sekä Sami Joukainen. Tiukka on paikkaa kouvolalaisilla kerta kaikkiaan. Köysi kiristyy koko ajan ja kyllä Vimpeli molemmat palot on tullut hienoista ulkopelisuorituksista, että siellä ei ainakaan nyt ole mitään ylimääräistä jännitystä ilmentynyt, vaikka koko ajan tavoite lähenee. Partanen vapataipaleella ykköspesällä. Ismo Ankkuri lyömään. Ensimmäisellä mennään. Ja Ankkuri lyö suoraan Lönnmarkin käsiin. Toisen aloittava päättyy tässä kohtaa. Oli tosi vaisu yritys tämä, ainakin sen näköinen, eikä oikein osunut kyllä keppiin tuo lyönti. Kumura Ankkuri yritti tuosta Lönnmarkin yli lyödä, mutta se epäonnistunut se lyönti. Ja Lönni hienosti peruutti vielä siinä, näki, että kova lyönti tulossa, otti pakit ja helppo kiinniotto ja hyvä pallo. Ja Vimpelin veto toisen tasoittavalle. Voisin sanoa, että tällä hetkellä yleisö ainakin sen verran hurmoksessa, että mikäli se tarttuu pelaajiin, niin tässä voi olla todelliset ratkaisun hetket edessä. Kouvolalla on tosi tiukka paikka ja nyt jos koskaan Toni Kohoselta vaaditaan 110% peliä koko ajan loppuun saakka. Kyllä, Kohonen on paljon vartijana tässä. Lukkaritopi aina, mutta jos tuo todellakin tuo hurmos tarttuu tuohon joukkueeseen vähänkään, niin kyllä Ojanperän Risto saa ruveta snorkkelia kohta kaivelemaan esiin, että kylmä kylpy on tulossa. Pitkään nyt annetaan tämän vuoronvaihdon pitkettyä, kunnes sitten Sami Haapakoski tulee lyöntipaikalle. Ensimmäisellä pallon väliin. No niin, tää on taas tuttua Sami. Kyllä, ja Henri Puput. Jälleen monipuolisia vaihtolyöntejä ollaan Puputilta nähty. Mikä on ratkaisu tällä kertaa? Ensimmäisellä mennään. Ohitus, näppi. Antila tulee täyttämään keskustaa. Heittokäsi eri. Ykköskakkostilanne. Antti Kuusisto. Edellisellä kerralla Kuusisto poltti Haapakosken kolmosen. Laittomaksi menee aika selkeästi tämä pomppu. Tarkkaavainen katselija Raahesta eilen otti meihin pelin jälkeen yhteyttä ja oli kiinnittänyt tuohon Sami Haapakosken teipattuun jalkaan huomiota. Ja siellä on ilmeisesti sikeillä nilkka vähän teipissä, mutta ainakaan tuossa äskeisessä ykkös-kakkosvälin menossa niin ei näkynyt kyllä. Feikki teippi. Nyt se ohitusnäppi on sopivan mittainen. Viimeksi karkasi liian pitkälle. Nyt onnistuu pesä täynnä. Paloton ajolaitto tilanne ja Jere Dahlström. Nyt on mestaruus ratkeamaisillaan, jos tästä Dahlström tekee sen, mitä yleisö odottaa.
Saattaa lyödä juoksun, saattaa lyödä jopa läpi. Merkki virhe ensimmäisellä. Antti Kuusisto on pari kertaa järjestänyt viimeisellä lyönnillä palottoman ajoilla. Hän tosi hyvä kääntönäppi toinen ja nyt tuo ohitusnäppi. Niin... Nyt tullaan kohti kotipesää ja huikea lentymälöitä läpi! Hacklin perään ja läpi menee! Se on 4 juoksua lisää! Se on 4 juoksua lisää! Hacklini ui, mutta ei, ei. Hakee kyllä hyvin sieltä pallon, mutta 4 juoksua 6-0. Näkö on mestaruus sinetöity Jere Dahlström. Peli on selvä. Nyt tarvitaan kohta yhtä armeijan pataljoonaa tänne paikan päälle pitämään vimpeliläisyleisöä kurissa. Katsomon rakennelmat hyppivät täällä. Komputtelu ja taputtelu käynnissä. Jaapa, jos se ottaa yleisöä siellä. Sanattomat. Se oli mahtava lyönti. Unelma Kumura kakkosjatkeelle. Ja... ekalla merkkivirhe ja pussaria ja sen jälkeen kakkosjatkeelle. Joo, siinä houkuteltiin Latvalan Mattia pikkusen lähemmäs sillä pussin pohjalla ja sitten täräytettiin jatkeelle. Ja Hacklinilla oli kyllä sauma se pallo tuolta katkaista, mutta kyllä se on aina paha, kun se tuonne nurmikolle menee pomppiin vähän miten sattuu. Ja... eikä tuonne oikeastaan vierasjoukkueen miehet yleensä paljon syöksylle tuonne vallia kohti, koska siinä on omat vaaransa. Jotenkin oli sellainen tunne, kun Kuusisto järjesti pesät täyteen, että tässä Dahlström tyhjentää kentän nimenomaan tällä tavoin. Jostain se tuli mieleen. Näin kävi. 6-0. Paloton tilanne. Rantatorikka lyömässä. Selostajan sukujuuret täytyy olla Vimpelissä, jos tämmöinen tunne oli, mutta toki paloton ajolähtö ja kovimmat kotiuttajat tulossa, että kyllä siinä juoksu oli jopa todennäköinen, mutta en mä nyt arvannut, että Jerkku tyhjentää koko kentä ja ratkaisee tämän pelin tähän. Mutta lyöjäkuningas on lyöjäkuningas, vaikkei tämän vuoden tilastoa voittanutkaan, mutta monesti aikaisemmin. Kyllä, ja muistetaan, että Dahlströmillä on ollut myöskin vaikea kausi tuon loukkaantumisen vuoksi. Pelasi runkosarjan loppuvaiheessa puolikuntoisenakin pitkään. Joo, 20 ja... peliä 58 lyötyä juoksua on ihan kohtuullista tahtia. On ja varsinkin alkukaudesta ennen kautta polvi operoitiin parilla ensimmäisellä kierroksella, niin ei ollut lähellekään vielä iskussa, mutta sitten homma rupesi käymään ja juhannukseen asti meni hienosti. Janne Mäkelä lyömässä. Sama paikka on tavoitteena. Joo, ja Jere huono tuurihan jatkui sitten juhannustauolla, että umpisuoli leikkaukseen joutui ja taas oli puolikuntoisena pitkään, mutta nyt aika tärkeällä paikalla pisti 1+3. Seuraavalla takalaiton Mäkelältä. Ei ole paloja, mutta kuitenkin tilanne on se, että se on Dahlström ja Rantatorikka takapesillä, joten ja siinä varmasti. Tämä on sitä Vimpeliä. Silloin kun lähtee kulkemaan, niin kulkee kaikilla. Janne Mäkelä kotiuttaa Jere Dahlströmin. Komea lyönti siihen samaan paikkaan, mihinkä Mäkelä iski jo ensimmäisellä jaksolla. Ja kyllä tässä voi tulla vielä rumatkin lukemat tällä toisella jaksolla, kun kotijoukkueen peli on nyt tuolla tasolla. Jere Dahlström, kunnari, 5 tavallista, 2 tuotua juoksua. Juha Suorauha lyömässä. Ja nyt ojan perään lyötä tää porukkaa. Niin kuin varmasti olettaa sopia. Vieläkö Suorauhakin ujuttaa pallon viimeisellä väliin? Ainakin se sinne väliin sitä yrittää. Yrittää varmasti. Ei. Ei onnistu tällä kertaa, mutta ei ole paloja. 5 juoksua. Ja Suorauha tuulettaa ykkösellä. Niin kuin olisi juoksun lyönyt, mies tyhjentää palottamassa ajolässä kentän. Ja, niin, ja tuuletellaan. Ja muistetaan ensimmäisellä jaksolla Suorauha tuuletteli, kun tuli kotipesään, aivan kun juoksu syntyisi, vaikka tiesi, että haavoittuu. Mutta... kyllä. Lönnmark lyömässä numerolla 6. Nyt jos tämä hurmos edelleen jatkuu, aika harvoin nykypesäpallossa aikalisia nähdään ulkovuorojen aikana, mutta jos ei nyt pikkuhiljaa... oh, nyt tuli kyllä... ei tullutkaan. Ei tullut paloa aivan Lönnmark. Karjalla sillä taas vähän temppuili tuon pallon kanssa. Jos se hurmos jatkuu, niin kyllä kohta Hylkilän on ruvettava miettimään sitä aikalisää ja nyt ihan todellista rauhoittumista ja Karjala hakee tämän Lönnmarkin lyönnin. Näytti siinä kuitenkin syöksykopilla, että vielä täällä yritetään taistella, mutta kyllä se Anssi niin on, että ei tässä auta vaikka ottaisi 3 aikalisen. Näin, siellä Matti Lähteenmäkikin ilmoittaa Kaarelle kolmonen viimeinen
lyöjä ja yksi juoksu pitäisi tulla viimeistään kolmosen lyöntivuorolla. Ja nyt sirvataan Latvala-alta Perttu Hautalan lyönti. Ja Ojaperä on kyllä tunnettu siitä Vimpelin viuhkan varressa, että silloin kun peli kulkee, niin kaikki saavat vastuuta. Veikkaan, että Kanala lähtee tosissaan viemään. Varmasti lähtee ja on ihmetellyt oikeastaan tässä näissä pudotuspeleissä aikaisemmin, että Kanalalla ei ole juurikaan viety, koska mies esitti runkosarjassa mailan varressakin hyviä otteita, mutta ehkä se selkävaiva on vähän hidastanut Mikon meno. Merkki sakkaus ensimmäisellä. Nyt kun Hosen suu käy lähteenmäille siellä koko ajan. On, mutta semmoinen vinohymy siellä oli kuitenkin suupielissä, että ei siinä enää kovin vakavasti keskustella. Kyllä Kohonenkin tietää tilanteen. Mutta jokerit on kaikki käytetty ja kolme lyöjää jäljellä. Se on kyllä tietysti vahvat lyöjät, mutta ei ole yhtään paloa. Haapakoski kentälle ja Puputilla voisi taas... Pari pesäväliä niin. Kuusisto lyö juoksun ja sen jälkeen lyöjiä riittää jälleen nollalla palolla. Lammilan heitosta huolimatta Haapakoski ehtii. Suunnitelma on tähän asti toteutunut. Puputti kääntää pomppussa kakkospuolelle ja palo syntyy. Nyt olisi Puputin pitänyt ilman muuta mennä kyllä itse tuolla lyönnillä, kun näki, että menee pesää kohti. Mutta ei mennyt. Meinaa napata kärkilyönnin tästä vielä talteen. Linjaan jää Puputin seuraava lyönti. Ja viimeisellä täytyy pyrkiä kentälle. Ei, nyt haluaa Vimpeli, tekee teknisen palon. Tai kaksi. Niin, kaksi teknistä paloa. Jotta kakkonen jää lyömään seuraavaan vuoroon. Viisi juoksua Jere Dahlströmin säestämänä. Kaksi vuoroparia täällä. Nyt viimeniläiset järjestysmiehet kyllä saisi vähän puuttua esiin tuolla. Näin kun odottelemme tuolta Jere Dahlströmin haastattelua, niin kyllä tässä taitaa nyt kylmät käydä Kouvolalle. No kyllä, kyllä, kyllä 7-0 Vimpelille, niin vaikuttaa aika vahvalta, että mestaruus jää tänne. Näin, kysytään sama asia Jere Dahlströmiltä, että kuinka paljon tuossa sinun läpilyönnässäsi oli henkilökohtaista mestaruuden nälkää? No, sanotaan näin, 110%. Oliko se tasan tarkkaan semmoinen lyönti, mitä lähdit lyömään? Ehkä metrin pidempään lähdin hakemaan, mutta aika lähelle täydellistä oli. Ja samalla kun katsojat vielä näkevät tässä kertaalleen sen lyönnin, niin miltä se tuntui sit siinä vaiheessa, kun näit, että uppoo ja kirmasit tuonne kolmoselle asti? Joko olet nyt tällä hetkellä Suomen mestari? En ole Suomen mestari. Että tilanne on vasta 6-0 ja kaksi vuoroparia jäljellä. Ja jos tarkkoja olla, niin se on 7-0, mutta valmiudet lyödä samanlainen toinen, onko olemassa? On, toiselta puolella. Jäämme odottamaan. Kiitoksia. Kolmas vuoropari käynnistyy Kouvolan aloittaessa sisällä. Sami Karjala numerolla 6. Edelleen täytyy muistaa, että peli ei ole ohi. Se ei ole ohi vielä Jyväskylässäkään, jossa Kirittäret johtaa toista finaalia. Kuten Dahlströminkin lyönnistä nähtiin, niin läpi lyönnillä tällä kentällä 4 juoksua on hyvin haarukassa. Mutta ensin täytyy tietysti Kouvolan lähteä varmaan niistä perusasioista ja rakentaa se tilanne päälle. Ehkä etupesä täynnä tilanteessa hakea läpi lyöntiratkaisuja jo vai? No. Eiköhän vimpeliläiset pidä luukut kiinni ja saattaa mennä vaihtotilanteessa jopa perinteiseen ulkopelimalliin, eli jolloin nuo jatkeet on, mistä se kunnari täällä todennäköisimmin tulee, niin on kiinni, koska rajat on sitten verkoilla laitettu kiinni. Ja kyllä oikeassa olet siinä, että ei näitä nollatilanteesta voi ratkaista näitä pelejä, että kyllä sinne etenijöitä pitää ensin saada kentälle ja sitten lähtee niitä läpilöitä hakemaan. Nyt ei Karjala onnistunut kuitenkin. Nyt kuitenkin Mikko Hylkilä haluaa antaa kakkoskärjelle vastuuta. Harri Yrttiaho tulee lyömään. Jaakko Antilahan pelasi numerona 7 tosi hyvän ensimmäisen jakson. Muutama hieno varsilyönti vaihtoon. Nyt pitäisi vaan Yrttiahon päästä siihen eteen. Jos ei pääse, niin siinä tapauksessa todennäköisesti mennään ykköskärjen pakeille pikkuhiljaa.
Nyt Yrttiaholta tulee hyvä kentälle menolyönti. Rantatorekka ei tule ollenkaan vastaan edes. Joo, pikkusen jäi sinne kantapäille Junnu seisomaan ja hyvä haasto kentälle menolyönti. Ja nyt Jaakko Antila. Varsia varmasti odotellaan ja niitä Vimpeli yrittää tukkia, mutta mikä on lopullisesti se ratkaisu. Siinä se haitarinäppi tulee. Kyllä ne on aina niin hienoja, mutta aina ei riitä sekään. Antti Kuusisto, ensimmäinen pallo. Nyt ei Kuusisto mennyt siihen halpaan, mitä parissa aikaisemmassa pelissä, eli aavistanut tuohon keskelle, vaan tiesi, että Antila ei tässä tilanteessa tyydy perusratkaisuun, vaan yrittää herätellä joukkuetta haitarilla. Ja kyllä nyt vähän etenijän piikkiinkin menee, että kyllä tuolla olisi pitänyt ehtiä. Kyllä. Mutta kovalla prosentilla tuo Jaakko sitä haitaria tuohon kenttään tiputtaa. Kyllä, ja ihan siihen rajaan tuntumaan. Kyllä. Sitä voi jokainen lähteä tuolta haitarinäppiä kokeilemaan, niin siinä saa aika monta yrityskertaa ottaa alle ennen kuin pallon edes osuu. Tavantallaan ja tuolla kentällä on 24 semmoista jätkää, ketkä on ikänsä tätä lajia pelannut ja ainoastaan yksi mies osaa tuon lyödä. Niin. Mutta hieno lyönti. On. Mikäs nyt on tilanne siellä? Hietakannan se Kuusisto pitää neuvonpidon. Pojat nautiskelee. Ilmeisesti Ojala on lyömässä, niin Kuusistolla on jotakin henkilökohtaisia paunoja siinä vielä. Katsotaanpa, minkälainen järjestely nyt Kuusistolta ja Hietakankaalta tulee Ojalalle. Ei mitään sen kummempaa. Ojalahan näytti sinne Kuusistolle merkin, että täältä tulee koukkunäppiä. Että kyllä poikien sanailu on niin kuin... Joo. Mutta veikkaisinpa, että pelin jälkeen pojat lyö reilusti kättä. Varmasti, varmasti. Tämä koppilyönti ei kelvannut vielä Hakliinille. Vääräksi vedotaan Hietakankaan tolppa. Ottelun yleisömäärä on 4491 katselijaa. Kerta kaikkiaan loistavat yleisömäärät kesän 2010 Superpesiksen finaaleissa. Ja kyllähän kokonaisuudessaan tämä finaalisarja on ollut pelillisesti aivan huikea taso. On ollut ja tänäänkin on nähty hienoja lyöntejä paljon ja hyvää tasosta peliä. Tilannetta on ollut ja miestä on päästy yrittämään kotiin. Muistetaan esimerkiksi Kouvolan toisen jakson ensimmäinen vuoro 3. Yritystä kotiin, ei juoksua ja sitten Vimpeli lähtikin karkuun. Siinä olisi ollut paikka päästä johtoon, niin Vimpelin tilanne olisi vaikeutunut huomattavasti. Mutta tässä nähdään, kuinka yleisölle tietysti lajia pelataan. Ja kyllä se pelirohkeus on se, mistä se viidearvo hyvin pitkälle lähtee käsittääkseni. On, totta. Lammilan koppi pysyy kentässä. Kärjestä haavat Saku Kapanen lyömään. Yrttiaho on siis jo käytetty tässä sisävuorossa. Ja numero 5 viimeinen lyöjä. Usein se näissä ratkaisuotteluissa vaan on, että se pelirohkeus katoaa ja luotetaan ihan niihin perussuorituksiin ja sitten se on tosi nihkeää se peli, mutta tässä finaalisarjassa on lyöty hienoja lyöntejä ja rohkeita ratkaisuja, varsinkin vaihtotilanteessa monipuolisilla lyönneillä viety miestä eteenpäin, niin on kyllä nautittavaa pesäpalloa. Kiitämme tietysti pelaajia tästä, mutta kyllä pelijohtajille kyllä iso hatun nosto tällaista pelirohkeudesta ja peluttamisesta ihan kummallekin. Saku Kapanen kärjeksi kentälle, Matti Latvala häntä viemään eteenpäin, yhdellä palolla Kouvola pelaa. Pomppu on ruudussa ja se on tarpeeksi korkea. Kapanen kakkosella ja tuleeko nyt pomppua toiseen rajaan? Matti on kyllä ollut hyvässä vireessä tänään, että ei olisi ihme vaikka vireessä lisää. Ja Matti Latvala on kyllä pitänyt finaalisarjan läpi oman kovan tasonsa. Nyt siellä ulkokentällä tulee vaihdos. Rantatorikka menee syväpelaajaksi. Haapakoski tulee etulukijaksi. Väärää ei ole alla. Kapanen käy taas aika kaukana tuolle. Ei ole merkki päällä. Uhu! Katsokaa Kuusista, katsokaa. Ei ole kiire Manu, nyt naulita. Ja palo. Palo! Oli irti Kapanen kakkoselta. No, kuulette vimpeliläisyneensä. Tämmöisessä tilanteessa näitäkin virheitä tulee sitten. Mutta olihan se kyllä raju kiinniottokin, kyllä siinä oli reaktio. Oli. Äärimmilleen viritettynä. Latvalalle vapaa taivalla. Toni Kohonen lyömään. Kohosella todennäköisesti viimeinen kausi Kouvolassa.
ja viimeinen peli. Niin. Mutta ei ennakoida. Sopimusta ei ole vielä ainakaan julkaistu mihinkään muuallekaan. Mm-hmm. Ja kun katsoo tuota Kouvolan kaartakin, niin onhan tämä tietysti tuskallinen paikka, mutta ei siellä oikein minkäänlaista sytytystä ole tässäkään sisävuorossa tullut. Siellä nojaillaan vaan mailaan ja katsellaan mitä lyöjä eteni ja vuorotellen tekevät. Joo, kyllä se on selvä. Se on 7-0, on niin tylyt lukemat, että kyllä se... Mut kuitenkin kauden viimeinen peli, jostain se, ja pitäisi... Kyllä mä luulen, että pojat yrittää väkisin repiä sitä fiilistä jostain, mutta... Kyllä, tuo selän takana meluava vimpeliläisyleisö, niin kyllä varmaan tappaa sen aika tehokkaasti se fiilistely. Savi Partanen lyömään numerolla 5 ja pistää ohitusnäppiä. Kuusiston heitto kolmoselle. Hyvä kiinniotto Perkku Hautalalta. Ihan vielä täytyy ottaa kiinni tuohon vimpeliläisyleisöön ja henkilökohtainen mielipide. En olisi kovinkaan yllättynyt, jos vimpeliläinen urheiluyleisö saisi jonkinlaisen tittelin ja jopa maininnan. Ei tule ihan ensimmäisenä mieleen, minkälaisia palkintoja urheilugaaloissa esimerkiksi yleensä jaetaan, mutta jollain tavalla kyllä joku julkinen tunnustus. Veikkaan, että jollain tavalla jossain vaiheessa vimpeliläiselle pesäpalloyleisölle tulee. Joo, ei ne kaikki kategoriat ole sieltä urheilugaalasta mielessä, mutta kyllä tämä yleisö jonkun palkinnon olisi ilman muuta ansainnut. Joukkue saa palkinnoksi tänään Suomen mestaruuden ja toki se on palkinto yleisöllekin, mutta erityismaininta olisi paikallaan. Tänäänkin 3 tuntia ennen ottelun alkua portilla oli satojen ihmisten jonot. Joukainen kotiuttaa ensimmäisenä suoraan Kuusistolle. Ja Kuusisto pitää palloa kauan ja antaa juoksuttaa Latvala tosissaan loppuun. Päästetään Matti lähelle ja sitten ilkeä hymy sinne vaihtopenkin suuntaan. Ja Hossit Hautalan kanssa. Niin. Ja aaltoja oma-aloitteisesti alkaa vimpeliläisyleisö tekemään pikkuhiljaa. Hetkeksi taukoa, mutta kohta se alkaa jälleen uudestaan. Eli vimpeli tulee tässä 3. vuoroparin tasoittamalle. Eli se tulee olemaan viimeinen sisävuoro vimpeliltä. 7-0. Hyvä haarukka olisi tietysti pistää nöyrittää 2-numeroiset lukemat taululle. Tässä tietysti ensimmäisen jakson loppu 2-2 tilanteessa Kouvola sai mahdollisuutensa tasoittavalla. Tämä olisi aivan eri homma nyt, jos Kouvola olisi siinä sen jaksovoiten napannut. Oi, se olisi siellä. Olisi sitten supervuoroparin kautta haetta ratkaisua ja ehkä Kouvola ensimmäisen jakson voitto olisi tuonut vähän vimpelille lisää painetta tähän toiselle jaksolle ja lukemat ei olisi tällaiset, mutta jos ja jos. Kyllä Kouvola sisäpeliongelmat on tänään kulminoitunut aika paljon tuohon Samin joukaiseen, että ei miestä kotiin millään. Puputti vapaalla etenemään. Nyt Kohonenkin antaa vapaataipaleen eteniä pelaajalle. Se oli ensimmäinen kerta tässä finaalisarjassa. Kuusisto. Ja sieltä luo Sami Karjala uskoa ja pystyy polttamaan pompusta Puputin kakkoselle. Kyllä. Kato, sieltä hiekkakakkuja rupesi Puputti tekemään. Pisti sinne Latvala Matin eteen. Siinä jonkunlaista sananvaihtoa oli ensin ja sitten hiekkakakut siihen. Näin pääsee Kuusisto itse ykköselle ja lyömään tulee Timo Rantatorikka. Etenkin tuon Kuusistonantin peli, hyvä peli toki tänään muutenkin, mutta tässä edellisessä ulkovuorossa ja tuon murskajohtoon pääsyn jälkeen niin on vapautunut huomattavasti. Hieno kentälle meno tuossa äsken, vaikka sillä edellisellä pompulla tulikin palo, niin ei Manu välittänyt siitä, vaan pisti pussin pohja meni kentälle ja ilosta tuulettelua ja loistavia ulkopelisuorituksia edellisessä vuorossa. Rantatorikka pelaa tilanteen nöyrästi, vimpeli haluaa hakea kakkoskärjen ja sieltä lyömään numerolla 5 Mikko Haukkala.
Yleisö täällä nauttii, mutta vähän on aistettavissa sellaista, että yleisökin kihelmöi jo sen verran, että eiköhän pelata nopeasti Pariisin Savoir, että päästään juhlimaan. Kyllä tässä semmoinen odottava fiilis nyt on ja tosiaan kun lukemat on noin selkeät, niin kotiyleisö ehkä toivoo jo, että pari paloa nyt tähänkin vuoroon, että Kouvola pääsee viimeisen yrityksensä heittämään tuohon vielä ilmoille, mutta... Ja sinänsäkin aika mukavan kohtuullisen nopea peli ollut tähän mennessä. Tänään suorassa lähetyksessä Nelonen Sport Prolla nähdään Koriksen pronssiottelu kello 19 alkaen, mutta kun tässä vaiheessa ollaan, niin ei tule edes aikataulupulmia. Täällä ehditään katsomaan mestaruusjuhlia pidemmän aikaa Vimpelissä. Todennäköisesti. On ja kyllä no, siinä... nyt epäonnistuu Lönnmark. Toinen palo. Miehet alle 50 V, 25 metrin vapaa-uinti on yksi urheilulaji ainakin, mitä esitellään tänään, kun Ojanperä heitetään tuosta vallilta tuonne veteen. Kyllä, se on odotettavissa, että Risto Ojanperää lennätetään Savojokeen. Mutta sehän sopii urheilukanavalle, että esitetään monipuolista urheiluohjelmaa. Kyllä. Lönnmark haavoittuu Hietakangas välistä ja lyömään Perttu Hautala. Ykkönen eli Sami Haapakoski on viimeinen lyöjä. Kaikki jokerit on käytetty. Jos Hautala pääsee etenemään, niin tiedän vaikka sieltä suorauhan kautta lähdettäisiin tilannetta rakentamaan. Nyt on Kohonen hyvin näpin perässä. Suorauha siinä on Ojanperän vieressä ainakin vähän sen näköisenä, että olisi menossa seuraavana lyömään. Hautala paukuttaa pallon takakentälle. Lammila juoksee pallon alle. Ottaa tästä kopin pois. Meneekö Mikko Kanala lyömään lainkaan? Ei, ei mene, vaan Sami Haapakoski ja sen jälkeen on tulossa sitten Juha Suoralla. Joo, tämä oli järkevä ratkaisu kyllä, että ei nyt. Kanala siellä taas selkäänsä venyttelee ja niin turha pistää tässä tilanteessa miestä lyömään. Joo, Haapasami tempas toppareitten välistä pallon läpi. Niinkö meni tekemään? Meni, mutta sinne pysähtyi. Kakkoselle asti kuitenkin. Sami Haapakoski siellä kuvissa ainut Suomen mestari ennen tätä Vimpelin porukasta. 15 minuuttia. Niin. Sen jälkeen on muillakin mestaruustaustalla. Haapakoskella siis pattioinut. Mutta muilla ei ole. Täällä on pitkän uran tehneitä pelaajia. Kyllä, moni, kyllä. Joka saa nyt kruunun ja palkinnon. Tässäkin lyömässä oleva suorauha. Kolmas palo, kolme vuoroparia on täynnä. Tilanne on 7-0. Ja viimeinen sisävuoro koittaa kohta Kouvolalla. Kouvola on lähes mahdottoman tilanteen edessä. 7 juoksua pitäisi vähintään tehdä. Ja sekään ei välttämättä riittäisi. On ja eipä siellä suorauha taaskaan näytä paljon harmittelevaa, vaikka tuli lyöntivuorolla palo. Että pikku tuuletukset heitti sinne oma vaihtopenkin suuntaan. Ja Pori on siirtynyt johtoon Jyväskylä vastaan toisessa finaalikamppailussa. Ja siellä on jo viimeinen vuoropari toiselta jaksolta käynnissä. Näinkö on, että supervuoropari koittaisi, kun täällä vimpeliläisyydessä viljetsee. Ja katsokaa, siellä Kouvola-fanit kuitenkin lippu korkealla loppuun saakka. Kyllä, kyllä. Ja hienot finaalit joka tapauksessa, että ei kouvolalaistenkaan tarvii esitystä hävetä. Harmittaahan se tietysti toinen hopea peräkkäisinä vuosina, mutta nämä on, niin kuin on nähty, niin erot on niin pieniä, että tämä olisi voinut eilen vaikka mennä poikki Kouvolallekin tämä sarja, mutta Vimpeli on ollut sen verran vahvempi, että voittaa mestaruuden tämän. Sami Karjala aloittaa lyönnit. Vimpeli on kolmen palon päässä. Kolmen palon päässä. Suomen mestaruudesta. Ja sen kyllä huomaa tuonne Vimpelin vaihtopenkin tuntumaan. Rupeaa kohta kaikki, ketkä on pikkusenkin joukkuetta ollut jossain vaiheessa auttamassa, niin. Valmiina mitalijuhliin. Tämähän on tyypillinen ilmiö. Kyllä. Sami Karjala välilyönnillä ykköselle ja Jaakko Antila lyömään seuraavaksi. Ensimmäisellä mennään. Antila yrittää takaa läpi. Pallo menee kopiksi. Puputti tiesi tämän, se pikku hymy taas tuli kasvoille. Joo. Siellä Puppe seisoi aivan takarajalla. Tiesi, että Antila tulee yrittämään tätä lyöntiä, koska... Ja katsoi kyllä juuri ennen kuin Antila lähti lyömään, niin katsoi Puputti. Ja nimenomaan juuri siinä kohdassa hän huusi viereen Haukkalalle jotain. Joo. Varmasti tätä juuri. Juuri tätä. Tässä kohtaa tilanne alkaa pikkuhiljaa olemaan se, että
Antti Tokkarin debyytit ja televisiolähetyksissä haastattelujen osalta ovat kohta edessä, eli tässä vaiheessa Työampiasten Tappaja Tokkari lähetetään pikkuhiljaa jo kentän laidalle ottamaan pelaajia kultajuhliin ja hopeajuhliin vastaan, ja jatketaan näin yksin selostamosta peli loppuun saakka. Numero 5 on viimeinen lyöjä, Anssi Lammila lyömään numerolla 1. Kaikki jokerit käyttämättä. Jätäkankaan syöttölautasen ulkopuolelle, Lammila ykköselle, ja lyömään tulee Saku Kapanen. Voisi kuvitella, että läpilyöntiyritystä merkistä sinne kolmosjatkeelle kokeillaan, mutta se on kyllä, se on aivan tukittu nyt tuo Kapasen kolmosluukku. Mutta sinne vaan pohukaisee, ja ei se ole huono yritys siltikään. Kolmos jatkeelle. Näyttää, että tilaa ei ole. No ei itse asiassa ollutkaan, koska laittomaksi meni sen verran. Ja sitten puputin tontille. Ja viimeinen paikka Saku Kapaselle, jolle on tulossa uran 8. SM-mitalli. 4. hopeinen, 3. kultaa, 1. pronssi Saku Kapaselle. Puputin eteen, hieno lyönti. Toni Kohonenhan on ottamassa tällä hetkellä jo ja ottaakin 11. SM-mitallinsa. Matti Latvala, etupesä täynnä. Ensimmäisellä viedään molempia. Siihen pääsee Lönnmark väliin. Perttu Hautala ottaa pallon kiinni kolmospesällä. Yleisö nousee seisomaan. Ensimmäinen ristitaulu. Kaksi paloa ja sen jälkeen täällä alkaa kyllä, voisin veikata, että aika hallitsematon hulabalo. Siellä on jälleen Kapanen kärki eteni ja näin Hietakangas ryhtyy paljon heittelemään. Ja Kapasta viedään tällä Latvalan lyönnillä, joka on hyvä lyönti. Haukkala pompun kautta saa pysäytettyä pallon. Ykkös-kolmos tilanne tässä vielä uudestaan, ei mene sieltä mahan altaan. Sellainen riski tietysti näissä tilanteissa on. Ykkös-kolmos tilanne, Toni Kohonen lyömään. Otetaanko Kapasta kotiin Kohosella, koska Joukaisella ei ole käynyt keppiin, niin voisi kuvitella, että nyt Toni Kohosella yritetään miestä kotipesän turviin. Mies Ojalalle tuli joku vinkki lyönnin suunnasta, merkki on päällä. Vastaavanlaista lyöntiä Kohonen yrittää, millä hän ensimmäisellä jaksolla löi juoksun, eli tuonne puputin eteen väliin. Nyt kartaa kolmospuolelta laittomaksi. Ja viimeisellä kopin nosto. Ja se otetaan pois. 3 lyöjää jäljellä, kaikki ovat jokereita. Tässä marssii ensimmäisenä lyöntipaikalle Harri Yrttiaho. Kouvolalla on tulossa toinen perättäinen hopeametalli. Vimpelissä on juhlittu mestaruutta 2 kertaa. Viimeisimmästä on aikaa kohtuullisen kauan. Se oli 1965. Sami Joukainen tietää, että nyt pitäisi Dahlströmin tavoin kyllä kenttä putsata läpilyönnillä. Ei osu keppiin ensimmäinen, aivan poskiosuma. Putoaa sinne puputin eteen. Toisella tullaan ja siinä Joukainen taitaa lyödä juoksun. Haapakoski syöksymällä pallo kiinni. Vain Sami Haapakoski voi tehdä tästä paikasta palon. Ei kukaan muu pesäpalloilija mielestäni kuin Sami Haapakoski. Siinä nyt tuomaristo katsoi, että jalka taisi irrota ilmaan vasta siinä kohtaa, kun pallo tuli räpylään. Joka tapauksessa yhden palon päässä Vimpeli on kesä 2010 Suomen mestaruudesta. Joukaisen lyönti on hyvä viimeisellä, mutta menee kopiksi! Menee kopiksi ja näin on 2 lyöjää jäljellä, Sami Partanen ja Ismo Ankkuri. 2 palolla meni.
Sillä saattaa olla jotain jekkuja tässä näytettävänä vielä, ja hieno kääntönäppi mukaan, ja hieno Kangas tekee ratkaisevan palon! Wimbledonin veto on Suomen mestarimallia 2010! Edellisestä mestaruudesta on vierähtänyt 1965, ja pienen tauon jälkeen poika palaa jälleen Wimbledoniin. Tämän kesän paras Super Pesis-joukkue finaalisarja päättyy otteluvoitoin 3-1. Pienellä marginaalilla pelattiin kolme ensimmäistä finaalia. Viimeisessä finaalissa tuli murskajaiset toisella jaksolla. Kolmeen sisävuoroon vimpelimättää 7 juoksua ja voiton juhlat ovat valmiit käynnistymään. Tämä Wimpeli ansaitsee. Myöskin Kouvola pelasi tosi hyvin koko kauden, voitti runkosarjan, mutta viimeisillä hetkillä Wimpeli oli piirun verran parempi. Siellä pelinjohtaja Risto Ojanperä. Katsojat seisovilten osoittavat suosiota kotijoukkueelle. Juhlat venyivät pitkään. Tiedä pitääkö paikkaansa nyt, kun se mestaruus kerran tuli, että perunan nostoa viivytetään kuukaudella Wimpelin kylällä, jotta keretään juhlimaan. 3225 asukasta Wimpelin kylässä. Tämän ottelun yleisömäärä 4491 katsojaa. Wimpelin veto voittaa mestaruuden. Sami Haapakoski, ainut pelaaja, jolla oli mestaruus ennen tätä. Tässä palkitsemisjärjestys menee sillä tavoin, että ensin palkitaan tämän ottelun parhaat pelaajat. Sen jälkeen tietysti hopeajoukkue mitaleiden jako, kotijoukkue mitaleiden jako ja lopulta pokaalia sitten nostellaan. Ehdimme mukavasti katsella mestaruusjuhlia pidemmän aikaa vielä täällä Wimpelissä. Studiossa Ismo Valkki, Miika Rantatorikka sekä Timo Rautiainen vetävät analyysiä varmasti hetken kuluttua nippuun. Ja haastattelijamme Antti Tokkari on vaanimassa kentän laidalla. Ja missä vaiheessa on hetki, jolloin Risto Ojanperä heitetään Savojokeen? Sellainenkin on odotettavissa todennäköisesti. Sami Haapakoski, Henri Puputti, Antti Kuusisto, Timo Rantatorikka, Mikko Haukkala, Tuomo Lönnmark, Pekka Hietakangas, Perttu Hautala, Mikko Kanala, Jere Dahlström, Juha Suorauha, Janne Mäkelä kirjauttavat nimensä historian kirjoihin. Totta kai muutamia muitakin pelaajia on käynyt kauden aikana pelamassa, ja tietysti pelinjohto Risto Ojanperä, Jussi Haapakoski sekä huoltoporras. Tarkoitus on, että joukkueet siirtyvät ei hiilaan, vaan muun penkkien taakse. Upea finaalisarja on saanut päätöksen. Henri Puputti, ensimmäiset fiilikset. Nyt yleisöä on kiitelty ja tunnelmat on aika korkealla. No voit kuvitella, että kyllä helpottaa. Kyllä puhet kaikki apinat tippu seljästä nyt. Tämä on kyllä niin mahtavaa, kun sen voittaa täällä eikä missään muualla. Ei enää haittaa yhtään, vaikka kerran hävittiin Kouvolassa. Mä tiesin, että kotona me ei hävitä kertaakaan, ja niin siinä kävi myös. Ja kakkospelinjohtaja Haapakoski sanoi, että eilinen oli todella hyvä opiskelureissu. Kuinka tämmöiseen otteluun pitää valmistautua? Se ilmeisesti piti paikkansa, koska tulos oli tällainen. Joo, eilen lähdettiin vähän huonolla valmistautumisella ja todellakin tehtiin bussissa läksyt. Ja ei voi muuta kuin sanoa, että läksyt opittiin ja nyt ollaan mestareita. Tää oli loistava homma. Ei muuta kuin meidän joukkueen kanssa juhlimaan, ja juhlat jatkuu varmaan pitkään. Kyllä, viikko nyt alkuu. Kiitos. Mutta sitten nämä normaalit palkitut tässä ottelussa. Kakkospalkittu tänään on Matti Latvala.
Ja studio tässä vaiheessa jatkaa sen verran tuota äskeistä Anssi Ritarin nimilistaa, että ihan virallisen nimilistan mukaan Vimpelin mestaruus Superpesi-joukkueen nimilistaan kuuluu vielä Marko Nykoot, Ville Hotakainen, Matias Rinta-aho, Kari Kellokoski pelaajina. Eli pelijohtaja tuli mainittua, joukkuejohtaja Heikki Seppä, huolta Tuomo Tiho, Timo Ahopelto, lääkäri Hannu Söderviik ja autonkuljettaja Raimo Koskela. Heille siis suuret onnittelut. Onnittelut tästä kultamitalista. Ja täytyy todella täältä studion puoltakin todeta, että ensinnäkin onnittelut Vimpelin vedolle Suomen mestaruudesta, mutta erittäin suuret kiitokset myös Kouvolan pallonlyöjille. Nuo kaksi joukkuetta tekivät tästä finaalisarjasta varmasti yhden ainutkertaisimman muutamaan vuosikymmenen. No kyllä tämä varmasti muistetaan pitkään, että kaksi huippujoukkuetta ja molemmissa yleisön tuki mahtavaa. Oli hienoja tapahtumia ja kyllä ilo oli ollut mukana näissäkin tehtävissä, että upeita joukkueita. Joo, ja ennen kaikkea se ilahduttaa, että kumpikin joukkue pelasi hyvää ja rohkeita peliä kaikissa finaalipeleissä. Että ei lähdetty mitenkään varmistelle, vaan ilosta pesäpalloa. Timo Rantatorikka, Vimpelin vedon kapteeni, kohta se poika nousee käsivarsille. Fiilis mahtaa olla todella korkealla, pitkä ura takana ja vihdoin siihen saa kynnet iskeä. Kyllä on mahtava fiilis, että katsotaan nyt, miten se poika sitten nousee. Pitkä ura takana ja jatkuu kyllä vielä. Se on oikeeta puhetta, kyllä tämmöisellä peliesityksellä pitää jatkaakin. No, minkälaiset juhlat alkaa kohta? No varmaan aika vauhdikkaa, voi luvata se. Ilmeisesti ojanperään 25 metriä selkää on ensimmäisenä luvassa. No, katsotaan sitten. Ja kaiketi kapteeni menee sinne sekaan. No ilman muuta. No niin, ei muuta, me nostelemme poikaa. Niin onnea vielä. Nyt täytyy antaa onnittelut täällä myös Rantatorikan suvulle, jonne tuli nyt toinen Suomen mestaruus. Sinulla se jo on. Osaat varmaan jo veljesi puolesta noita tuntojakin kuvailla. Minkälainen hetki se on? No kyllä se on hetki, jonka muistaa aina, että kun mestaruus ratkee ja varsinkin kun menee pikkasen aikaa siitä eteenpäin, niin sitten ymmärtää sen arvo vielä paremmin. Sitten siellä on seuraavana varmasti pohjalaisen tuntojen tulkki Risto Ojanperä. Vimpelin pelinjohtaja Risto Ojanperä, onneksi olkoon nyt ensimmäisenä. Sano jotain. Mitäs tähän mä aloittaa sen? Ensinnäkin onnittelut upeille joukkueille. Mä vielä kerran korostan sitä meidän tilaa heinäkuun helteeltä, mistä lähdettiin tähän päivään, niin se on ollut uskomaton, se on ollut Taru Hohtunen toisaalta. Pohjalaisten miesten tiukkaa vääntämistä, kääntämistä ja asioiden oikeaan putkehen laittamista. Ja saatiin tämmöinen kruunu tälle vuodelle, niin tää on jotakin ihan mielettömän isoa. Ja suurin kiitos kuuluu sit pelaajille. Ne oli tosi kovia jätkiä. Entä yleisölle terveiset? Aivan mieletöntä, että Kouvolassa oli se huumat, siellä ei kuulu omia ajatuksia, mutta täällä meni jo kaverikin ajatuksia. Joo, kausi oli tosiaan vähän ailahtelevakin välillä ja niin kuin sanoit, heinäkuussa käväsitte siinä aika pohjalla ja mitä lääkkeitä te sitten Haapakosken Jussin kanssa keksitte, että lopputulos nähdään tällä kentällä? No erityisesti se, että ei keksitty Jussin kanssa sitä hommaa, vaan pelaajat lähti mukaan siihen kimppaan. Kuusisto Manulle aivan hemmetin suuri kiitos ja Rantatorikan Junnulle siitä, että kun kissoja piti nostaa pöydälle, niin nosteltiin. Ja antaa sen asian olla nyt siinä. Siitä lähti se juttu, mutta yhteistyön merkitys oli hirveän suuri. Me löydettiin oikeita ihmisiä tekemään oikeita asioita ja jaettiin vastuita ja tehtiin tästä yhdessä kova juttu. Ei tässä ollut kukaan niin kuin semmoinen Nestori. Ja joukkuepelistä kun on kysymys, niin joukkueena hävitään, joukkueena voitetaan. Ja tänään on se hieno päivä niin sulle kuin suurimmalle osalle, tai Haapakosken Samia lukuun ottamatta koko joukkueelle, ensimmäinen Suomen mestaruus kaulaa. Ja täytyy nyt loppuun kysyä, että onko uimahousut kunnon zebraspiidot alla valmiina, nimittäin kohta tulee kylpyä. Sellaiset Matti Vertomaiset tiikerihousut, niin ne olisivat kova luokkaa, mutta vielä kerran siihen, että saa kuulua semmoiseen ryhmään pelijohtaja Pohmolle ohjelaisen, niin kuin Pekka Peltomäki, suuri idoli ja muuta, niin terveiset Pekalle. Vielä viime viikolla puhuttiin tästä, että mitä tämä voittaminen vaatii. En mä tiedä. Tää on jotenkin niin uskomatonta, että saa kokea tämmöstä näin. Mä oon hirveen onnellinen. Ja joukkueen kanssa välit on mitä ilmeisemmin kunnossa, koska pojat lupas heittää sut tonne syvemmälle puolelle, eikä tonne kivikon sekaan. No, katsottiin, ettei tuu loukkaantumisia. No joo, ei muuta kuin mehän juhlimaan ja onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos paljon.
Niin tuossa samalla kun Risto Jamperää haastateltiin, niin kouvolalaiset saivat tuolla sitten tuon toisen hopeametallinsa. Vuosi sitten tuli hopea, nyt sanotaan toisen hopeametallinsa kahteen vuoteen. Ennen kuin mennään Vimpeliin vielä tarkemmin, niin kuitataan tämä Kouvola. Kuten sanottu, niin Kouvola teki tästä hienon finaalisarjan. He voittivat runkosarjan, mutta miksi Kouvola ei sitten voittanut mestaruutta? No, mun mielestä ehkä tärkein asia oli se, että Vimpeli pystyi noissa tiukoissa paikoissa olemaan vahvempi. Et Kouvola ei käyttänyt omia mahdollisuuksia. Kouvolalla oli kuitenkin kahdessa ensimmäisessä ottelussa mahdollisuus ottaa voittoa. Vimpeli sen pystyi tekemään. Kuunnellaan, miten Mikko Hylkilä asian ilmaisee. Kouvolan pelinjohtaja Mikko Hylkilä. Sulle uran ensimmäinen hopea pelinjohtajana, mutta ei varmaan hirveästi tällä hetkellä lämmitä. No ei se kyllä lämmitä pätkä verta, että niin voimakas tavoite joukkueella oli, että ei pystytty siihen, niin pettymys on. Ottelut oli hyvin tasaisia, pari ensimmäistä ottelua, te olisitte voinut aivan hyvin kääntää homman kotiin jo niissä ja eilen pelastikin sitten loistavan pelin, mutta miten kommentoisit koko tätä loppuottelusarjaa? No jos otetaan viimeinen peli ja viimeinen jakso pois, niin huikea finaalisarja ja kaksi hyvää joukkuetta vastakkain. Ja kolme ensimmäistä peliä olisi oikeastaan voinut käännättää miten vaan. Ei pystytty kahta ensimmäistä peliä voittamaan. Ja eilen kumminkin hieno esitys ja tänään sitten Vimpeli meni menojaan toiseen jaksoon, mutta parempi joukkueen voitto. Joo, toki 3-1 lukemat siitä kertoo, mutta eihän teidän toki tarvii päätä painaa pensaaseen, että niin kuin sanoit itsekin tuossa, niin kolme peliä ja tämän päivän ensimmäinen jakso. Todella hienoa pesäpallovihdettä yleisölle. Kotiutukset tuntui vähän kuitenkin tänään tökkivän, että minkälaista puhetta teillä oli niistä nyt ennen tätä peliä? No kyllä me puhuttiin niin kuin eilistäkin, että siihen kovuus pitää saada, mutta ei me sitten onnistuttu niissä. Ja vähän oli huonoja ratkaisuja, tuli kahta paloa ja Että ei päästy silleen niin pelisiin hallintaan, että viimeinen vuoro ensimmäisen jakson niin meillä olisi, mutta se oli umpisurkea se meidän, että 2-2 tilannetta ja kuihtu sitten siihen. Ja sitten tosiaan Vimpeli meni menojaan, mutta ei mitään hieno porukka ja siitä 2-0, niin miten se nousi, niin taistelu, niin ammattimainen porukka. Kyllä, ja työ jatkuu Kouvolassa kuitenkin ensi vuonna taas. Jatkuu kyllä minun osalta. No niin, kyllä hopeakin muutaman päivän päästä tuntuu paremmalta. Ei muuta kuin hyvää kotimatkaa ja tsemppiä tuleville vuosille. Joo, kiitos. Samalla kun tuolla kultamitaleita Vimpelin kaulaan pujotellaan, niin viedään tämä Kouvolan keisi nyt loppuun tuossa Mikko Hylkilän haastattelun myötä. Eli runkosarjan voittaja, toinen ennakkosuosikeista, mutta tämä finaalisarja sitten kuitenkin kääntyi Vimpelille. No joo, kyllä se kääntyi. Että mun mielestä Miika otti tuossa siinä tärkeämpää, että kovilla paikoilla Vimpeli oli parempi. Ja yksilöt sitten Vimpelillä kuitenkin sitten nousi tuossa Jere Dahlström, huikea toinen jakso tällä hetkellä tässä pelissä. Ja sieltä löytyi ne ratkaisut, että yksilötasolla oli mun mielestä parempi ryhmä ja sitten kyllä joukkuepeli ja näyttää henkisesti hyvältä, että kyllä Vimpeli oli tänään parempi ja Kouvola pelasi hyvän runkosarjan, mutta se ei riittänyt loppuun asti. Mutta kyllä täytyy myöntää, että ihan rehellisesti, että varmasti ne kaksi kovinta ja parasta tämän hetken suomalaista miesten pesäpallojoukkuetta oli finaalissa. Kyllä oli jo etukäteen ajateltu paperilla kovimmat porukat ja totta kai siinä on pitkä matka, että pystyy sen toteuttamaan sitten käytännössä, että hienoa työtä kumpikin pelinjohtaja on tehnyt, mutta kyllä varmasti kaksi parasta joukkuetta oli pelaamassa huikeita finaaleja. Nyt kun Vimpeli sai mestaruutensa sitten 45 vuoden odotuksen jälkeen ja ensi vuoden sopimuksia on jo tehty ja yleisöä riittää ja muuta. Onko tässä nyt yksi pohjalaisen dynastian uusi alku? No mahdollisuudet on siihen, että joukkuehan on melkeinpä valmis ja melkeinpä luttaria vaille valmis ja tämmöinen buumi päällä, niin kyllä tässä mahdollisuudet on muutama vuosi vielä olla hyvinkin pinnalla. Mitä Vimpelissä nyt tehtiin sitten oikein, koska pohjalainen pesäpalloilu ei ole muutaman kymmenen vuoteen juhlinut mestaruutta, niin mitä täällä nyt sitten on osattu tehdä pohjalaisittain oikein? No sanotaan, en ole täältä, en osaa ottaa sillä tavalla kantaa, mutta sanotaan, että pitkäjänteinen työ varmasti, että seurassa tehty niin kuin hyvää työtä, taustatyötä, siellä seurahenkilöt ja seuralla on hyvä maine kaikin puolin. Ja totta kai sitten on pikkuhiljaa joukkuetta vahvistettu ja täksi vuodeksi jo Sami Haapakoski tuli siihen mukana. Ja pitää kuitenkin muistaa, että tämä on Vimpelin vedon mestaruus, mutta kyllä tämä on Vimpelin kunnankin mestaruus. Kyllä täällä on huikea yhteisön tuki takana, että kaikki elää tämän asian
edessä ja mukana ja tukee tappioiden hetkille ja nyt he yleisö saa sitten ison kiitoksen tässä sitten omasta työstään. Ja pohjalaisittain kuitenkin täytyy sanoa se, että ainakin täällä Vimpelissä on huomattu se, että on rakennettu joukkue huippu-urheilijoista. No kyllä on urheilullinen porukka, että siinä Vimpeli on mennyt varmasti paljon eteenpäin muutamassa vuodessa ja mahtavia urheilijoita. Jere Dahlström, moninkertainen lyöjäkuningas, nyt myös Suomen mestari. Miltä se kuulostaa? Näitä kuulostaa ihan hyvälle, mutta ei vielä tiedä miltä se tuntuu. No mutta pian varmaan pääset tuonne kahlaamaan jokeen muiden kanssa ja näytit, että kuka on se todellinen lyöjäkuningas. Runkosarjassa saa titteleitä voittaa, mutta ei joka jätkä paukaisen ratkaisufinaalin ratkaisulyöntiä upeaa jatkekumuraa pusikkoon. Joo, se oli unelma lyönti, että tällaisia ei tule kovin usein. Ja sen metri olisi ollut just varaa vielä, niin se olisi ollut viivalla. Joo, sitä piirreltiin tuossa ennen peliä, että pojat kysyikin, että menikö se siihen. No niin, se oli suunniteltu paikka, hyvä, komea lyönti. No, kerro vähän, mitenkä ollaan tässä. Pitkä, raskas kausi ja tehty pitkäjänteisesti työtä ja koko ajan ollut sama päämäärä just tämä, että saadaan juhlia kultainen mitali kaupunki. Kerro jotain, mitä kaikki ei tiennyt. Tää oli ne peruslirumlarumit, nyt jotain uutta. No tunne ainakin on mahtava, sen mä voin myöntää. Oli varmaan aika hienoa tuossa pelailla tätä peliä loppuun, kun yleisö piti uskomatonta meteliä ja siellä sai rauhassa läpsiä käsiä kavereiden kanssa ja nauriskella ja valmistautua tuleviin juhliin. Kyllä tää on hieno tunne, varsinkin kotiyleisö edessä pelata. Että no niin, nyt sun pitää kuule mennä ottaa se poika vastaan. Onneksi olkoon vielä. Kiitoksia. Niin, siellä on nyt se hienoin hetki varmasti, mitä pesäpalloilijan uralla pääsee kokemaan. Ja tuota hienoa hetkeä saa ensimmäisenä koskettaa Timo Rantatori. 1, 2, 3, joko nousee. Nyt nousee. Superpesiksen Suomen mestarit miesten sarjassa 2010, Vimpelin veto. Ja kuten sanottu, tämä Vimpelin saarikentän täyteinen yleisö on odottanut tätä 45 vuotta. Tunnelma täällä on sen mukainen. En tiedä kuinka kauan nämä juhlat täällä sitten jatkuvat. Tuossa jo pelaajat totesivat, että ainakin viikon menee. No kyllä varmasti menee, että pojat on tehnyt mielettömän työn tuolta lokamarraskuusta ja siinä on tuolta viikonloput oltu pussissa istuttu ja pelattu ja nyt on noillekin kyllä ansaitut juhlat tulossa ja seuraava harjoitustaus alkaa vasta kuukauden kahden päästä, että kyllä syytäkin on juhlia. Siinä on melkoinen joukko yksilöitä, loistavia pelaajia yksilöinä. Risto Ojanperä tuossa haastattelussa nosti sieltä muutamia esille, mutta nimenomaan ei niinkään pelillisinä suorituksina, vaan se, että kun oli vaikeata ja tuossa keskellä kesää ja kaikkea muuta, niin sieltä joukkueesta yksilöistä kumpusi kuitenkin se ihan uusi uho. Joo, kyllä se usein menee näin, että joukkueessa pitää olla henkisiä johtajia, jotka uskaltaa ottaa asioita esille. Ja hän mainitsikin tässä Kuusiston ja velipojan siihen, ketkä on siellä asioita ottanut keskustelua alle, kun on ollut vähän vaikeampaa. Ja yleensä aina tämmöiseen mestaruusmatkaan kuuluukin kyllä ongelmat, että ne omalta osaltaan on kasvattamassa sitä joukkueen henkeä ja sitä. Ja silloin kun ne voittaa, niin se kääntyy entistä enemmän eduksi. Ja kyllä Antti Kuusiston rooli erityisesti ulkopelijohtajana on myös aika iso, että hän siellä ohjaa sitä ulkopeliä tuolla kentällä. Ja nyt näyttää siltä, että kaikki vimpeliläiset haluaa tuimaan. Ja nyt taitaa sitten olla se hetki myöskin, jota täällä on odotettu pitkään kauan ja hartaasti. Ei meistä kukaan ollut 45 vuotta sitten katsomassa, kuka silloin lensi jokeen, mutta ilmeisesti perinnettä on olemassa ja taitaa olla sitten ainakin semmoinen tilanne, että kun tuolla Sotkamossahan on perinteet ollut sitä, että siellä mennään järveen porukalla, niin onkohan täällä nyt sitten mennään porukalla jokeen? Kyllä varmasti on ja kyllä täällä katsomussa varmasti tänään on niitäkin, jotka oli silloin 45 vuotta sitten ja on odottanut pitkään ja on kannattanut tuossa nuo ykkösarjan vuodet ja on nämä superivuodet ja tietysti todella upea hetki myös noille faneille ja varsinkin noille pitkäaikaisille. Ja jos ajatellaan, niin mehän olemme kuitenkin yhdellä legendaarisimmista suomalaisista pesäpallopyhätöistä tässä kirkon vieressä saaressa, jossa tuo joki on kuulunut tähän vimpeliläiseen pesäpalloyhteisöön aivan alusta lähtien. Ja täytyy kyllä sanoa, että
että tällä hetkellä tuntuu, että olemme sitten siinä mielessä ainakin oikeassa paikassa. Ja siellä sitten me emme kameroilla kyllä päässyt tuonne joen rantaan, mutta ilmeisesti siellä uidaan ja otetaan sitten märkiä miehiä sieltä vielä haastatteluun tuolla Matti Tokkarin toimesta. Mutta lähtökohtaisesti niin tilanne on tällä hetkellä se, että kuten sanottu, juhlat täällä Vimpelissä jatkuvat ja me jatkamme tässä nyt sitten teidän kanssa analyysiä. Otetaan nyt isossa kuvassa laajalti, palataan siihen kevääseen ja nyt tätä ei mennä tähän finaalisarjaan, vaan tässä jo puhuttiin, että mitä Vimpelissä on tapahtunut ja miksi Vimpeli nyt on mestari. Otetaan se iso kuva vielä kerran. No siitä on monta vuotta nyt rakennettu tätä ryhmää niin kuin tuohon mestaruuskuntoon ja siellä 5 vuotta sitten tuli yllätyssiirto. Timo Ranta Torikka lähti Hyvinkäältä tänne ja siitä pikkuhiljaa on rakennettu ulkopuolelta pelaajia. Puputtia, Kuusistoa ja nyt viimeisenä Sinettinä Haapakoski, että on rakennettu rauhassa ja pelaajat viihtyy täällä, kukaan ei taho lähteä pois täältä, että se kuvastaa sitä, että seurassa asiat hoidetaan ja huiput haluaa tänne ja sitä kautta sitten varmasti laajassa kuvassa niin tämä mestaruus oli mahdollinen. Samalla nyt kun näitä uimareita tuolta alkaa tulla tänne poispäin, niin nopeasti katsotaan odotellessa seuraavaa haastattelua katsotaan. Ja oikeastaan nyt tässä on mielenkiintoinen jahti menossa. Siellä tämä täytyy katsoa. Risto Ojanperää jahdataan ja nyt lähdetään Ristoa viemään tuonne kylpyyn. Tämä meidän täytyy vielä seurata. Siinä Suorauha ja Puputti ja välissä on Ruusu ja on siinä myös Ojanperäkin. Mutta nyt mennään vauhdilla kohti jokea. Tästä taitaa tulla perinne, jos tämä dynastia jatkuu. No kyllä varmasti, ja ei mitään syytä siihen, miksi se jatkuisi. Että, niin kuin tuossa tulikin, että joukkue on ensi vuodelle kasassa pitkälti ja niin jatkuu vahvana. Ja ei mitään syytä siihen, miksei tulosta tulisi tulevinakin vuosina. Mutta totta kai pitää muistaa, että mitään ei saa ilmaiseksi. Että sama työ siihen pitää sitten taas uudestaan rakentaa tuleville vuosille. Suomen uimo-opetus- ja hengenpelastusliiton pyynnöstä me otamme tähän väliin juoksut tästä.